A breaking and unprecedented story unfolding in Finland. In the city of Tampere, there have been alarming reports of the dead rising. O perturbador declarou quarentena nacional. Right, это тревожное явление. Per prevenire la diffusione di ignorerà non la finisca mia. Täällä on Kari Uutinen Yleltä, ja nyt pitää sanoa, että Suomi on mainittu. Suomi on nimittäin mainittu joka uutiskanavalla ympäri maailman. Ja sitä tällä hetkellä juhlitaan Tampereen torilla. Niin kuin huomaatte, paikalliset ovat suhteessa. Hei, mitte teit näkee tuolla näkee jotain.